Semmoinen kehittyvä maa, jolla on mahdollisuuksia, kun osataan hyödyntää oikeita kohtia. Et meillä me ei olla vain pieni maa pohjoisessa, vaan meillä on paljon mahdollisuuksia, jos me osataan niitä hyödyntää. Kun siinä puhutaan, että tulevaisuudessa tasa-arvosta esimerkiksi työllisyydessä ja työelämässä ja että vielä eläkeläisetkin osaisi tehdä, niin kuin olla hyödyksi muille, niin se on mun mielestä tosi hieno juttu. Kansainväliset työmarkkinat ja sitten, että voi tehdä eri aloilla, niin kuin yksi ihminen voi tehdä molella eri alalla töitä. No sitä yhteishenkiä ainakin ja sitten yhteiskunta, hyvinvointia ja silloin olisi enemmän töitä tarjolla kaikille. No siitä, että ajatellaan niin kuin tulevia nuoria, koska nuorethan on meidän tulevaisuus täällä Suomessa. Ottaa ainakin sellaisia oikeita, tarpeellisia aiheita, eikä keskittyä niin kuin turhanpäiväisten asioiden vatvomiseen. No nimenomaan nuorten oikeudet, nuorten asiat. Lähdetään auttaa sitä, että nuoret voisivat saada töitä helpommin ja tuetaan sitten suomalaista yrittäjyyttä. Ja niin mä oon samaa mieltä, että pitää luoda niitä työpaikkoja nuorille nimenomaan. Nuoret saa sitten varmasti itseluottamusta, että niillä on joku asia, missä ne on hyviä, niin että ne on kiinni jossain tärkeässä ja mistä tulee tulosta. No mä sanoisin, että ympäristöasioista pitäisi alkaa tai olisi jo pitänyt aloittaa sille ehkä enemmän radikaalimpia näitä juttuja, että nyt jo ollaan haitaksi tulevaisuudelle, kun me ylikäytetään näitä meidän resursseja. Niin, mun mielestä pitää alkaa myös tehdä ratkaisuja. Ei voi niin kuin koko ajan pohtia, mitä niin kuin tehdään. Voisiko ottaa vähän riskejä? Eläinten oikeuksista, esim. Massatuotannossa, se on mulle aika iso juttu, eikä täällä oikein puhuttu siitä. Maatalousmoraalista, esim. Kaikin niiden kemikaalien käytössä ja geenimuunneltujen tuotteiden valmistamisesta ja niiden haitoista ja hyödyistä. Esimerkiksi just noita syrjäytyneet nuoret, että miten autettaisiin niitä. Tulisi enemmän tähän mukaan yhteiskuntaa. Ajatuksia herättävää ja niinku ajatuksia oikein lenteliä oli semmoinen hirveän inspiroiva tunnelma. Niin kuin hauskaa tavalla käytiin läpi vakavia asioita. Kyllä tarvii niinku sosiaalista kohtaamista, että saa aikaiseksi jotain. Kyllä tässä oppii tosi hyvin näitä juttuja ja oli avartava mun mielestä. Tällainen työskentelytapa voisi vaikka soveltaa koulutukseenkin laajemminkin, ettei ole vaan semmoista, että istutaan jossain ja kirjoitetaan ja kuunnellaan. Jatkossa kannattaa panostaa siihen, että olisi lisääkin tällaista toimintaa, niin kyllä varmasti porukkaa löytyy.